Tänään meillä olisi esittelyssä tämmöinen laadukas laite kuin Nokian MD59 matkapuhelin. Tämä on tämmöinen laadukas Nokia Mobira Finlandi MD59 NB2 mallinen laite. Ja tosiaankin tämä on tosiaankin modattu radiomotorikäyttöön. Onko se vain, että kun tuolla YouTubessa ei ollut yhtään videoa nokialaisesta, niin laitetaanpa tästä video tulille. Siinä on tämä meidän paikallistoistin, eli 434-925 on tuossa noin 15 kilometrin päässä oleva toistin, mikä toimii ihan nätisti tähän nokialaiseen. Eli tässä on tuommoinen sisäantenni ihan, mikä toimii tuossa päällä. Ja sitten tämä on tämä keskusyksikkö. Siihen menee sitten virtapiuha kiinni. Tähän saisi myöskin akun, jos se olisi sellainen akku. Mulla on niitä akun sisuskaluja tuolla kyllä, mutta niihin tarvitsisi homma kennot vielä. Niitä ei nyt ole yhtään toimivaa kennoa. Ja täällä on sitten nappeja CS, M ja R. M on toi tangentti, joka hoitaa tuon lähetyksen. Eli tässä on nyt tämä 2 MHz siirto. Ja sitten tuolta puhelinsalpa aukeaa. Ja sitten jostakin sääty toi, oliko sitten täältä. Täältä menee tehoasetus, eli tää kolmonen on kaikista suurin. Nolla on kaikista pienin. Ja tää, muistaakseni tää kolmonen on jotain 10 wattin päälle, 12-13 wattia ehkä on tehoasetus. Ja sitten täällä on äänenvoimakkuudet, joka näkyy sitten tossa. 7,3 on oikein hyvä, ehkä vähän voi olla 9, ei haittaa. Ja sitten tää on toistimen avauspiippi, kulkuu tästä. Ja tässä on sitten näitä taajuuksia vaihtelu ylemmäs ja alemmalle. Ja sitten tuohon voi kirjoittaa myöskin, näppäillä myöskin sen taajuuden ihan niinku silleen, että jos haluaa esimerkiksi 433 ja 500 vaikka, niin näppäillään 33 ja 5 ja 0. Niin sitten se jättää toi nelonen aina tuosta pois. Ja nyt se on sitten, kun se on tollanen, niin tää tunnistaa nää simpleksi kanavaksi sitten. Ja se on myöskin tommosella 20 muistipaikalla näköjään tässä valmiina. Ja sitten täältä, jos halutaan takaisin tulla toistin taarelle, niin painetaan 4. Aha, tää meni nyt hiukan väärin. Pistetäänpä tosta uusi, eli 3, 4, 9, 2 ja 5. Ja siinä meillä on tää meitin toistin taajuus. Avataan tosta nyt toi toista. Otto Heikki 1, Faaraa Jussi Jyri. Tällainen laatulaite löytyy täältä tosiaankin. Ja se tulkeutui nyt se toistin siellä sitten pois. Eli tämmönen laatulaite esittely tähän väliin. Mobira on tämä tosiaankin valmistaja.